Hei, mä oon Mika Viljanen ja toimin ST1 toimitusjohtajana. ST1 strategia on olla johtava CO2-hyvän energian valmistaja ja myyjä. On tärkeää, että me voidaan tehdä ja rakentaa osaamista meidän konsernissa nimenomaan uusiutuvan energian tuotantoon, teknologiaosaamiseen, prosessiosaamiseen. Ja sitten on myöskin erittäin tärkeää, että me löydetään sellaisia yhteistyökumppaneita, jotka sopii tähän meidän tapaan toimia, ja sitä kautta sitten me voidaan viedä näitä tuotteita myyntiin. Meillä on tänään lanseerattu Diesel Plus, jossa meillä on yhteistyökumppanina UPM. Tämä tuote on kansainvälisesti kehitetty huippuluokan diesel, jossa on komponenttina puupohjainen uusiutuva diesel. Meidän rooli on tässä erittäin tärkeä siinä mielessä, että me tuodaan se kaikki sitten suomalaiselle kuluttajalle. Meidän velvollisuus ja vastuu on tuoda sinne koko ajan uusia uusiutuvia tuotteita, jotka auttaa sekä tuottamaan iloa ja käytettävyyttä autoiluun, mutta yhtä lailla pienentää meidän ympäristön kuormitusta. Tärkeää tässä on se, että me ei vaan puhuta niistä paperilla, vaan että ne tulee tänne mittarikentälle suomalaisille kuluttajille käytettäviksi, koska paljon puhutaan siitä, että tehdään esityksiä ja tehdään ajatuksia ja ne toteutuu joskus. Meidän ajatus on se, että se pitää toteutua nyt.